Kello on 9:30. Huomenta kaikille. Tässä vielä osa ihmisistä tulee sisään, mutta aloitellaan tässä. Eli tervetuloa webinaarin Hiiliviisas kaupunkivihreä ilmastoratkaisuksi. Tämä on GoCarbon-hankkeen politiikkasuositusten julkistamistilaisuus, jossa siis puhumme kaupunkivihreästä ja hiiliviisaudesta. Mä olen Ranja Hautamäki maisema-arkkitehtuurin proffa Aallosta ja isännöin tätä tilaisuutta. Oletan, että diani vaihtui, eli meillä on siis monipuolinen ohjelma tänään. Tämä webinaari alkaa ensin meidän GoCarbon-tutkijoiden puheenvuoroilla. Mä esittelen itse ensin lyhyesti nämä politiikkasuositukset ja sen jälkeen Leena Järvi Helsingin yliopistosta tulee kertomaan tarkemmin kaupunkivihreän hiilinieluista. Ja jonka jälkeen tutkijatohtori Jussi Lampinen, myöskin Helsingin yliopistosta, valottaa taas kaupunkivihreään liitettäviä erilaisia näkemyksiä kaupunkilaisten toiveita. Ja sitten Mari Ariluoma Aallosta kertoo hiiliviisaudesta monihyötyisen kaupunkivihreän suunnittelussa. Ja sen jälkeen meillä on 3 kiinnostavaa kommenttipuheenvuoroa. Meillä on Tampereen kaupungin erityisasiantuntija Kaisa Mustajärvi kertoo Tampereen kaupungin ilmastosuunnitelmasta. Ja sitten Baltic Sea Action Groupin strategiajohtaja Pieta Järvi kertoo sit maaperästä hiilenkierron ytimessä, eli mennään nyt sitten vähän syvemmälle hiileen. Ja lopussa johtava asiantuntija Miisa Tähkenen Green Building Councilista taas kertoo kansallisesta kontekstista ja kansallisen ilmastotyön kirittämisestä. Ja tässä on webinaarissa meillä on paljon osallistujia, hienoa nähdä näin paljon hiiliviisaudesta kiinnostuneita täällä. Ja voitte siis kirjata kysymyksiä chattiin. Meillä on runsaasti meidän tutkijoita täällä paikalla. Et paitsi nämä puhujat, niin meillä on Liisa Kulmala Ilmatieteen laitoksella, meillä on Outi Tahvonen Hämeen ammattikorkeakoulusta mukana myöskin chattiin vastaamassa meidän puhujien lisäksi. Ja lopussa meillä on sitten aikaa keskustelua. Tiina Merikoski tulee vetämään loppukeskustelun. Ja me tallennetaan tämä tilaisuus, eli tähän voi sitten palata myöhemmin. Mutta mennään eteenpäin. Eli lähtökohtahan on meille kaikille tuttu. Meillä on hiilineutraaliustavoite, meillä on paineita kaupunkien kasvulle, meillä on paineita myöskin metsien käytölle. Ja tässä yhtälössä kaupunkivihreän hiilinielujen merkitys korostuu. Ja kaupunkivihreällä me siis tarkoitetaan kaupunkialueiden metsiä, rakennettuja puistoja, katuistutuksia, pihoja, kaikkea sitä vihreää, mitä kaupungissa on. Ja meidän hankkeen tutkimuspohjainen lähtökohta on, että kaupunkivihreän hiilinieluilla on merkitystä, ja Leena tulee syventämään tätä asiaa. Ja me lähdetään myöskin siinä, että tätä potentiaalia hiilensidonnassa on mahdollista hyödyntää nykyistä tehokkaammin. Ja kysymys onkin sitten tosiaan miten. Me edustetaan tosiaan GoCarbon-hanketta, monialaista tutkimushanketta, jota rahoittaa strategisen tutkimuksen neuvoston ohjelma Ilmastonmuutos ja ihminen. Tämä hanke käynnistyi loppuvuodesta 2020 ja nämä politiikkasuositukset kiteyttää meidän hankkeen ensimmäisen 3 vuoden tutkimustuloksia. Ja tässä hankkeessa tosiaan on mitattu ja mallinnettu viheralueiden hiilensidontakykyä ja etsitty uusia ratkaisuja hiiliviisaan kaupunkivihreän suunnitteluun, toteutuksen ja kunnossapitoon, eli koko siihen kaareen. Ja meillä on laaja konsortio, tuossa noita yliopistojen nimiä onkin jo, eli Helsingin yliopisto johtaa tätä. Aallon lisäksi meillä on Ilmatieteen laitos, meillä on Hämeen ammattikorkeakoulu ja Kööpenhaminan yliopisto ja laaja yhteistyöverkosto, kaupunkeja, yrityksiä, asiantuntijajärjestöjä, asukkaita. Eli meille on tärkeää tehdä tätä yhdessä meidän kumppaneiden kanssa. Ja keskeinen kysymyksemme on, miten kaupunkivihreä voi toimia nykyistä tehokkaammin monihyötyisenä ilmastoratkaisuna. Ja me ollaan tuotettu tutkimuspohjaista tietoa hiiliviisaudesta, siitä, miten voidaan parantaa viherrakenteen hiilensidontaa, miten voidaan turvata hiilinieluja kaupunkikehittämisessä.
ja kehittää vähäpäästöisiä viherrakentamisen ja hoidon menetelmiä ja samanaikaisesti vielä tuottaa muita tärkeitä ekosysteemipalveluja. Me ollaan kiteytetty meidän hiiliviisaus 5 pointtiin, jotka löytyy tästä kuvasta. Eli monihyötyiseen hiilikädenjälkeen, kaupunkivihreän määrään, laatuun ja elinkaareen, rakentamisen ja hoidon käytäntöihin, sosiaaliseen kestävyyteen osana ilmastoratkaisuja ja sitten vielä ilmastohyötyjä edistäviin ohjauskeinoihin. Ja esittelen näitä lyhyesti läpi kutakin pointtia. Eli kasvillisuus on kustannustehokkain keino tuottaa kaupunkiympäristöön hiilikädenjälkeä, eli sitä myönteistä ilmastovaikutusta. Ja kaupunkivihreän hiilikädenjälki on monihyötyinen. Eli kun edistetään hiiliviisautta, niin on samalla mahdollista vahvistaa muita tärkeitä ekosysteemipalveluja, eli lieventää helleaaltoja ja kaupunkitulvia, tukea luonnon monimuotoisuutta ja samalla ihmisten hyvinvointia. Me ollaan erityisen kiinnostuneita synergioista, esimerkiksi juuri hiilensidonnan ja biodiversiteetin välillä. Meidän on vastattava samanaikaisesti sekä ilmasto- että luontokriisiin ja tutkitusti esimerkiksi monimuotoinen ja monikerroksellinen kasvillisuus, tavallaan tämmöinen hallittu villeys, tuottaa ilmastohyötyjä ja tukee samalla biodiversiteettiä. Mari valottaa tätä asiaa vähän enemmän. Me halutaan kiinnittää huomiota kaupunkivihreän määrään ja laatuun. Nämä ilmastohyödythän on suoraan riippuvaisia vihreän määrästä ja sitten taas sen potentiaalista varastoida hiiltä. Eli erityisen tärkeää on säilyttää olemassa olevaa kasvillisuutta ja maaperää. Se on meidän tärkein viesti. Mutta toki samalla varmistaa, että uusilla alueilla on riittävästi vihreää. Me tarkastellaan parhaillaan hankkeessa esimerkiksi latvuspeittävyyden suhdetta ilmastohyötyihin. Tällä kartalla näkyy itse asiassa Helsingin latvuspeittävyys, eli yli 2-metrisen puuvartisen kasvillisuuden prosentuaalinen määrä. Ja tämä peittävyyshän, niin kuin huomataan, se vaihtelee kaupunginosittain tosi paljon. Alimmillaan se on noin 15%, näkyy vaaleammalla värillä, ylimmillään sitten yli 80%. Me tutkitaan parhaillaan, että mikä on maankäytön tehokkuuden suhde ilmastohyötyihin, esimerkiksi hiilensidontaan, lämpösaarekkeeseen, hulevesien hallintaan. Eli tästä on tulossa lisää tuloksia myöhemmin. Kaupunkivihreälle tulee taata mahdollisimman pitkä elinkaari, jolloin sen hiilivarasto ehtii karttua. Ja samalla taas tasaantuu se istutuksen alkuvaiheen päästöpiikki, joka vapautuu kasvualustasta vapautuvasta hiilestä. Leena tulee kertomaan tästä enemmän. Eli tarvitaan siis vähäpäästöisiä kasvualustoja, mutta ennen kaikkea tarvitaan pitkäikäistä kaupunkikasvillisuutta. Hiiliviisautta on siis saatava rakentamisen ja hoidon kaikkiin käytäntöihin. Eli meidän tulee kehittää viherrakentamisen ja hoidon materiaaleja ja työtapoja vähäpäästöisemmiksi. Ja avainasemassa on erityisesti maaperä, sillä siihen on varastoitunut suurin osa hiilestä, niin kuin tässä kaaviossa näkyy. Eli viherrakentamisessa tulee vaalia maaperän mikrobiologista toimintaa, säilyttämällä olemassa olevaa maaperää, hyödyntämällä kierrätysmaita, mitä paljon jo tehdään, kompostia, hyödyntämällä biohiilipohjaisia ratkaisuja. Ja näihin maaperän hiilivarastoihin voidaan vaikuttaa myös kunnossapidon käytännöillä. Esimerkiksi kehittämällä lehtikarikkeen paikalliseen käsittelyyn uusia työtapoja. Eli hiiliviisaus tavallaan haastaa myös hoidon käytäntöjä ja sen intensiivisesti hoidetun puiston ihanteita. Ilmastoratkaisujen on oltava myös sosiaalisesti kestäviä. Eli kaupunkivihreään liittyy hyvin monenlaisia erilaisia arvoja ja näkemyksiä. Ilmastotavoitteiden lisäksi esimerkiksi just luonnon monimuotoisuus, virkistystoiminnat, kaupunkikuvalliset tavoitteet. Ja me ei voida suunnitella pelkästään hiilen ehdoilla. Eli meidän täytyy yhteensovittaa näitä, pyrittävä löytämään synergioita. Jussi tulee kertomaan näistä enemmän. Ja hiiliviisautta on edistettävä myös sosiaalisesti kestävällä tavalla. Eli asukkaiden osallistuminen suunnitteluun ja hoitoon lisää tutkitusti ratkaisuiden hyväksyttävyyttä ja samalla myöskin lisää kaupunkivihreän arvostusta. Hyppään suoraan meidän ohjauskeinoihin me ollaan siis
tässä hankkeessa koottu tavallaan tämmöinen muistilista päätöksentekijälle. Eli kaupunkivihreän ilmastohyötyjä voidaan edistää useilla päätöksenteon tasoilla. Ja otan muutamia nostoja. Aloitetaan kansallisesta ohjauksesta. Eli me halutaan tässä hankkeessa viestiä, että viherrakenne ja sen merkitys ilmastoratkaisuna tunnistettaisiin paremmin kansallisessa ohjauksessa ja esimerkiksi tulevassa alueidenkäyttölaissa. Kaupunkivihreän hiilinielut olisi sisällytettävä myös kuntien ilmastosuunnitelmaan. Elinkaariarviointi on ulotettava viherrakentamisen tuotteisiin, esimerkiksi taimistotuotteisiin ja kasvualustoihin. Näitähän itse asiassa meillä jo on hyvällä alulla kansallisessa päästötietokannassa. Ja tärkeä pointti, eli kaupunkivihreän eri hyötyjä on tarkasteltava kokonaisuutena. Maankäytön suunnittelun osalta me pidetään tärkeänä, että kaupunkivihreälle, sen hiilinielupotentiaalille asetetaan sitovat tavoitteet. Ja tavoitteeksi tulee asettaa, että kaupunkivihreän ja kasvillisuuspeitteisen alan määrä ei vähene. Ja tämä koskee siis olemassa olevaa kaupunkivihreää, mutta myös uuden lisäämistä. Meidän tärkeä viesti on, että arvokkaimmat hiilivarastot tulee ottaa huomioon maankäytön suunnittelussa ja välttää erityisesti metsien ja luonnontilaisten kaltaisten alueiden rakentamista. Kaavoituksen ilmastovaikutusten arvioinnista tulisi tunnistaa nykyistä paremmin kaupunkivihreän ilmastohyödyt. Ja esimerkiksi viherrakennetta tulee tukea viherkerrointyökalulla, sitähän paljon jo kaupungissa käytetään, ja siihen parhaillaan kehitämme tämmöistä hiililaskuria, jotta se paremmin tunnistaa myöskin tämän hiilivaikutuksen. Toteutus taas muutamia nostoja. Paikallisten olosuhteiden huomioon ottamisen tulee olla suunnittelu- ja rakentamisen perustana. Pitää säilyttää erityisesti olemassa olevaa puustoa, isoja puita, maaperää. On luotava edellytykset hyvinvoivalle, elinvoimaisuudelle, kasvillisuudelle ja hiilivarastojen kehittymiselle myös hoidon kautta. Ja me pidetään tärkeänä myös sitä, että näitä elinkaarilaskennan ympäristöluokitusten menetelmiä ja mittareita kehitetään. Samoin kuin sitä, että vähähiilisyyden kriteerit otetaan käyttöön oikeastaan kaikkiin toteutuksen vaiheisiin. Politiikkasuositukset voi tosiaan lukea kokonaisuudessaan meidän sivulta. Sadia itse asiassa voi laittaa sinne vielä tämän linkin, jos ei se ole löytynyt. Ja sitten vielä kerron, että tilaisuudet tutustua hiiliviisaaseen kaupunkivihreään eivät lopu tähän tilaisuuteen. Eli tervetuloa myös Hiiliviisas kaupunkivihreä festivaaleille elokuun lopussa. Se on puunhalausviikolla. Suomen luonnonpäivänä on kaikille avoin tilaisuus Oodissa, eli toivottavasti nähdään myös sitten siellä. Mutta oma osuuteni loppui tähän. Ja sitten minun on aika toivottaa tervetulleeksi Leena Järvi. Eli varmasti esittelet itsesi tarkemmin, mutta tosiaan Leena johtaa meidän konsortiota ja tuut esittelemään tarkemmin tätä hankkeen luonnontieteellistä ydintä. Ole hyvä. Kiitos paljon ja hyvää huomenta munkin puolestani. Ja mä tosiaan puhun nyt lyhyesti siitä, että onko sitten niillä kaupunkivihreän hiilinieluilla hyötyä ja minkälaista, tai onko niillä merkitystä, anteeksi. Kuten tosiaan tiedämme kaikki, ja Ranjakin jo korosti tämä edellisessä esityksessä, että tosiaan kaupunkikasvillisuus toimii muiden hyötyjen lisäksi myös hiilinieluna. Ja me ollaan mallitettu tässä hankkeessa kehitettyjen mallien avulla sitä, että miten paljon Helsingin alueella toi kaupunkikasvillisuus sitoi hiilidioksidia itseensä. Ja nyt alustavan arvion mukaan tämä prosenttiosuus on noin 9–10%, kun lasketaan vuosien 2015–2019 yli. Eli mun mielestä se 9–10% on kuitenkin aika iso osuus, kun ajatellaan hiilitaseita kaupungeissa. Haasteena kuitenkin tämän arvioinnissa, hiilinielujen arvioinnissa on se, että kaupunkivihreitä usein käsitellään hyvin yksipuoleisesti. Eli puiden rooli hiilinieluina tunnistetaan,
Me ajatellaan, että metsissä sijaitsee suurin osa, kaupunkimetsissä sijaitsee suurin osa hiilinieluista ja tosiaan niissä puissa, varastoissa. Mutta sen sijaan usein muut viheralueet jätetään vähäiselle huomiolle. Ja samoin kuin helposti jätetään maaperän hiilivarasto huomioimatta, vaikka se on merkittävä osa siitä kaupunkien tai viheralueen hiilivarastosta on siellä maaperässä. Mitä me tässä hankkeessa GoCarbonissa siis on tehty, niin me ollaan tosiaan niin kuin mitattu ja mallinnettu ja parannettu niitä niin kuin, menetelmiä sen hiilinielujen, hiilen sidonnan ja hiilivarastojen määrittämiseksi. Ja me ollaan muun muassa perustettu tuonne Espoon Otaniemeen tämmöinen mittausalue siellä sijaitsevalle nurmikolle, missä meillä on ollut ajatuksena on se, että osa siitä nurmesta on siis rakennettu alusta meidän partnereiden kanssa, businesspartnereiden kanssa, ja me ollaan mitattu sitä, että miten se nurmi, sekä se vanha nurmi että tämä uudelleen rakennettu nurmi, niin millä tavalla ne sitoo hiiltä. Ja tarkoituksena on vertailla sitä, että miten se rakentaminen vaikuttaa siihen hiilipäästöön tai hiilinieluun tai hiilen vaihtoon. Ja sama homma meitä kiinnostaa se, että miten ylläpito vaikuttaa. Eli tässä on esimerkki hiilidioksidivuon aikasarjasta. Eli öisin meillä on positiivinen arvo, mikä tarkoittaa, että se nurmi päästää hiilidioksidia ilmakehään. Päiväaikaan me nähdään negatiivisia arvoja, mikä tarkoittaa, että se nurmi fotosyntetisoi ja imee siis hiilidioksidia ilmakehästä itseensä. Ja tässä kohtaa näette tällaisen tasohyppäyksen, niin tässä vaiheessa nurmikko on leikattu, ja me nähdään siinä, kuinka se niin kuin nieli heikkenee, koska siellä on tietysti vähemmän kasvillisuutta, mikä tekee fotosynteesiä. Eli näitä me tutkitaan sitä, että mitä merkitystä rakentamisella ja ylläpidolla on. Ja tässä me voidaan nähdä nyt alustavat arviot siitä, että tosiaan tämä vanha nurmi käyttäytyy suurempana hiilinieluna kuin mitä tämä uusi nurmi, johtuen pääosin tästä alun hiilipiikistä sieltä maaperästä. Ja koko nurmi on tuollainen noin -105 grammaa hiiltä per neliömetri per vuosi, mitä se imee. Ja sitten tietysti kysymys on se, että okei, no miten suhteuttaa näitä lukuja. Ja boreaalisen alueen metsät sitoo tyypillisesti noin 200–300 grammaa hiiltä vuodessa per neliömetri. Ja jos otetaan tuo luku tuolta edeltävältä kalvolta, niin se on noin puolet tästä. Eli nurmi sitoo vuodessa noin puolet siitä, mitä boreaalinen metsä sitoo. Tämä tosiaan korostaa sitä, että kuinka nurmet, mutta myös muut viheralueet on tärkeää huomioida laskelmissa. Ja kun esimerkiksi mä näytin sen alussa sen Helsingin kartan, missä mä sanoin, että Helsingissä ollaan laskettu, että nielut on noin 9–10% niistä päästöistä, niin siinä ne muut viheralueet kuin kaupunkimetsät sitoivat noin 44% siitä hiilidioksidista. Eli niillä muillakin alueilla kuin kaupunkimetsillä on merkitystä. Yksi kysymys, mitä me myös tutkitaan tässä hankkeessa, on niittyjen rooli, minkälaisia vaikutuksia niityttämisellä voi olla. Me tiedetään, että ne lisää ja edistää luonnon monimuotoisuutta, mutta mikä niiden rooli on hiilen sidonnassa? No, se, mitä me tiedetään, on se, että rehevät niityt on parempia hiilensitojia kuin karut niityt. Voidaan karkeasti sanoa, että mitä enemmän maaperää näkyy, niin sitä huonompi hiilensitoja se niitty on. Kuitenkaan se hiilensidonta ei ole suurempaa kuin nurmilla, eli niityt ei ole merkittävästi parempia tai huonompia hiilensitoja kuin nurmialueet. Eli tietysti niitä kannattaa tosiaan luonnon monimuotoisuuden takia rakentaa, mutta hiilensidonnalle sillä ei ole niin paljon merkitystä. Ja se, mikä on myös positiivisena tietysti niin kuin niityillä, on se, että ne on paljon kestävämpiä kuivuutta vastaan kuin mitä nurmet. Eli kun meillä on kesäisin kuivaa, jos meillä on pitkät kuivat kaudet, niin nurmi kuolee helpommin kuin mitä sitten niitty kuolee. Eli sellainen etu niistä tietysti sitten on. Maaperästä tosiaan, niin kuin on jo mainittu, että maaperällä on tosiaan iso rooli siihen hiilen varastoitumiseen. Ja tässä on nyt esimerkki Helsingissä sijaitsevista katupuista. Eli me ollaan mallitettu 2 katupuuta, Lehmusta ja Leppää, useamman vuoden yli niiden istuttamisesta aina eteenpäin noin 15 vuotta. Ja
Se, mikä on merkittävää, on se, että tässä alussa, jos me katsotaan näitä värejä, mitä täällä on, niin värikoodi kertoo, että se musta tarkoittaa, että katsotaan sitä nettovaikutusta, miten paljon se katupuu ja se maaperä vaihtaa hiilidioksidia ilmakehän kanssa. Fo on fotosynteesi, eli se on negatiivisena, eli se fotosynteesi sitoo tietysti sitä hiilidioksidia ilmakehästä. Sitten meillä on kasvillisuudessa puista tuleva respiraatio vaaleansinisellä, ja sitten meillä on maaperästä tuleva tuolla punertavalla sävyllä, maaperästä tuleva, hiilidioksidi hengityksen kautta niin punaisella. Niin me tosiaan nähdään, kuinka nämä maaperän alun hiilipiikki näkyy hyvin selkeästi tässä alussa, aiheuttaen, että se katupuu maaperineen toimii siis hiilen lähteenä, mutta tietysti ajan myötä se tilanne tasaantuu ja joskus 12, tai riippuu tietysti puusta ja sijainnista, mutta tässä tutkimuksessa noin 12-15 vuoden päästä ne katupuu ja niiden maaperä lopulta kääntyi hiilinieluksi. Tästä on mediassa ollut jonkin verran puhetta ja siinä ehkä vähän otsikossa vähän vääristeltiin tätä tilannetta ja sanottiin, että katupuu ei toimisi hiilinieluna. Tämä ei pidä paikkaansa, vaan se vaan tarkoittaa, että siinä menee aikaa ennen kuin se alkaa toimia hiilinieluna, nimenomaan nyt sen maaperän takia. Se, mikä tosiaan siis täytyisi huomioida, on se hiililaskelmissa on se maaperä ja kasvualustan vaikutus ja sellaisia keinoja, millä esimerkiksi niitä maaperän päästöjä voidaan vähentää, niin on esimerkiksi olemassa olevan maaperän hyödyntäminen, kierrätysmaiden ja jätteiden hyödyntäminen, koska ne päästäisiin joka tapauksessa hiilidioksidia, missä ne ikinä sijaitseekaan, niin silloin ne kannattaa ottaa hyötykäyttöön sinne kasvillisuuden kasvualustaksi. Ja se, mitä me myös tarkastellaan, on biohiilen vaikutus. Ja biohiilellä näyttäisi olevan se vaikutus, että kun sitä laitetaan maaperään, niin se hidastaa niitä hiilidioksidin päästöjä sinne ilmakehään. Ja myös biohiilellä yleensä, jos katupuut on paremmin voimia ja niissä on enemmän lehtipinta-alaa, mitkä pystyy toimimaan siis sitomaan hiilidioksidia. Eli ehkä loppupuheenvuorona sanoa, että kaupunkikasvillisuudella on merkitystä. Ja myös muilla kuin puilla on merkitystä, ja olisi tosi tärkeää, että ne saataisiin mukaan myös erilaisiin laskelmiin ja arvioihin. Ja tässä vaiheessa mä kiitän omasta puolestani, ja laittakaa tosiaan kysymyksiä sinne chattiin, jos teillä on sellaisia noussut tästä esityksestä. Niin, kiitoksia Leena. Ja sitten on aika siirtyä ihmistieteiden puolelle. Eli siirrytään kaupunkivihreän erilaisiin arvoihin ja niiden yhteensovittamiseen. Tutkijatohtori Jussi Lampinen Helsingin yliopistosta. Ole hyvä ja ota lava haltuun. Kiitoksia. Katsotaan, onnistuuko se. Tässä oli pientä harjoittelua aikaisemmin. Ihan tuota pikaa pitäisi tuon jaon onnistua. Share. Screen, window. Ja nyt toivottavasti näette otsikkodian. Eli hyvä. Terve vaan kaikille. Mun nimi on siis Lampisen Jussi, on myös tuolta Helsingin yliopistosta ja mä oon ollut tässä GoCarbonissa mukana tämän hankkeen tai konsortion kolmostyöpaketissa, jonka ydin keskittyy sitten siihen sosiaaliseen puoleen, näiden hiiliviisaiden ilmastoratkaisujen sosiaaliseen puoleen, sitä minkälaisina ne koetaan, kuinka niitä arvotetaan, minkälaisia asenteita niihin kohdistuu. Ja miksi me keskustellaan tällaisista? No koska ne ovat yksi osa sitä palapeliä, kun me mietitään, että onko hiilen monimuotoisuuden tai sitten ihmisten tämän niin kuin päiden sisäisten asioiden välillä, onko siellä synergioita vai ristiriitoja. Miksi tämä on meidän premissi? Koska meillä on hyvin vahvasti, olemme hyvin vahvasti sitä mieltä, että kaikki liittyy kaikkeen, erityisesti kaupunkiluonnossa, erityisesti kun me puhutaan hiilenkierrosta, luonnon monimuotoisuudesta ja ympäröivästä yhteiskunnasta. Niitä ei oikeastaan voi erottaa toisistaan, ja me pystytään jo nyt sanomaan, jo ennen tätä konsortiota tai tätä hanketta pystyttiin sanomaan, että näiden kolmen välillä tulee olemaan vahvoja vuorovaikutuksia. Kun me edistetään jotain, sillä on väistämättä seurauksia toisissa ikään kuin ulottuvuuksissa. Ja tämä liittyy hyvin vahvasti sosiaaliseen kestävyyteen.
Sen takia, koska mitä tahansa me tehdään hiilensidonnan tai monimuotoisuuden eteen kaupunkiluonnossa, niin me tiedetään, että jos sillä on niitä ikään kuin vuorovaikutuksia näiden sosiaalisten asioiden kannalta, niin meidän pitää miettiä 3 asiaa, jotta me pystytään tekemään tämä kestävästi. Jollakin tavalla näiden hiiliviisaiden ilmastoratkaisujen sosiaalisen kestävyyden kannalta olisi tärkeää, että asukkaat tukisi niitä ratkaisuja, että ne eivät ainakaan suoranaisesti vastustaisi niitä. Yhtä tärkeää olisi, että tavalla tai toisella nämä asukkaat otettaisiin osaksi jotakin vaihetta, kun me näitä hiiliviisaita ratkaisuja koitetaan toteuttaa, suunnitella tai vaikka rakentaa. Ja aivan erityisesti me ollaan mietitty paljon oikeudenmukaisuutta, ympäristöoikeudenmukaisuuden tematiikkaa, ja voidaan sanoa, että olisi tärkeää tämän sosiaalisen kestävyyden kannalta, että mitä tahansa hyötyjä tai haittoja tästä hiiliviisaudesta tai hiiliviisaista ilmastoratkaisuista koituu, niin ne kertyisi tasapuolisesti eri asukasryhmien kesken, että me ei sorsittaisi kenenkään tietyn asukasryhmän tapoja arvottaa kaupunkiluontoa, tai sitten ei myöskään suosittaisi. Ja mun ehkä ensimmäinen pääviesti tässä on, että kun kysytään, että onko niitä synergioita näiden 3 asian, hiilen, monimuotoisuuden ja kaupunkilaisten toiveiden välillä, niin kyllä niitä synergioita on. Tämä näkyy siinä, että kun me kysytään asukkailta, että millä tavalla te ymmärrätte hiiliviisaat ilmastoratkaisut, mitä se tarkoittaa teille, mitä toiveita tai tarpeita te liitätte niihin, niin hyvin vahvasti sieltä aineistosta kajahtaa, että no me toivomme totta kai sitä hiilensidontaa, mutta samanaikaisesti me tarvittaisiin sitä luonnon monimuotoisuuden vaalimista ja meidän asukkaiden asukashyvinvoinnin vaalimista. Se on yksi asia, missä nämä synergiat näkyy. Toinen on se, että kun me sitten katsotaan sitä esimerkiksi Helsingin alueella, että mikä Helsingissä on monimuotoista tai mikä Helsingissä on hiilensidonnan kannalta arvokasta, niin me katsotaan sitä asiantuntijatiedon ja sitten toisaalta taas ihmisiltä asukkailta itseltään niin kuin kysytyn tiedon perusteella. Me nähdään, että nämä 2 on linjassa. Mä näytän kartan. Tässä on 4 karttaa Helsingistä. Ylärivissä me nähdään tässä hankkeessa asiantuntijatiedon avulla mallinnettua hiilensidontaa ja mallinnettua monimuotoisuutta. Ja alarivissä me nähdään asukkailta kysyttyjä näkemyksiä siitä, että missä Helsingissä vaikka tapahtuu hiilensidontaa tai missä on paljon luonnon monimuotoisuutta. Me nähdään, että kaikista tummimmat alueet näissä kaikissa kartoissa, eli ne, missä joko mallinnetun tai ihmisiltä kysytyn tiedon perusteella tapahtuu vaikkapa paljon hiilensidontaa tai on paljon monimuotoisuutta, niin siellä on aika paljon overlappia. Eli se, mikä asiantuntijoiden mielestä on arvokasta myös asukkaiden mielestä. Mitä tämä tarkoittaa esimerkiksi? Se tarkoittaa sitä, että mitä tahansa me tehdään näiden kaikista merkittävimpien monimuotoisuuskohteiden tai hiilensidonta niin kuin kohteiden vaalimiseksi, niin se todennäköisesti tulee olemaan linjassa sen kanssa, mitä kannattaisikin tehdä asukkaiden mielestä, ainakin spatiaalisesti. No, vaikka niitä synergioita on, niin kyllä niitä ristiriitojakin on mahdollista löytää, mutta niitä on myös mahdollista pyrkiä välttämään. Me nähdään meidän aineistosta, että ihmisten tuki, heidän asenteensa sitä kohtaan, että no, me pannaan toimeen erilaisia hiiliviisaita ilmastoratkaisuja kaupunkiluonnossa, se vaihtelee aika paljon. Ja se voi vaihdella erityisesti erilaisten kaupunkiluonnon arvottamisen tapojen, joku arvottaa virkistyskäytön kautta, joku kauneusarvojen kautta, joku monimuotoisuuden kautta. Ja nämä kaikki näkyy sitten siinä, että ikään kuin peukutetaanko niitä hiiliviisaita ilmastoratkaisuja tai suhtaudutaanko niihin kriittisemmin. Tuki näitä kohtaa voi vaihdella myös hiilensidontaa, erityisesti kaupunkiluonnon kontekstissa tapahtuvaa hiilensidontaa koskevan tiedon puutteen myötä tai kautta, jos ihminen ei ole perillä, ei ole tutustunut hiilensidonnan niin kuin tähän niin kuin asiantuntijatietoon, niin hänen tukensa ilmastoratkaisuja kohtaan voi olla heikompaa. Ja samalla me nähdään myös, että erilaisten sosiodemografisten tai sosioekonomisten taustamuuttujien mukaan tapahtuu vaihtelua siinä tuessa tällaisia ilmastoratkaisuja kohtaan. Hieman erilaisista niin kuin sosiaalisista konteksteista tulevat ihmiset on hieman eri mieltä niiden toimeenpanosta. No, jos me halutaan peukuttaa tai suosia niitä synergioita ja jotenkin koittaa välttää tai luovia läpi niistä ristiriidoista, niin siihenhän on totta kai olemassa sitten erilaisia keinoja. On hirveän vaikea sanoa niin kuin
niin kuin yksittäisiä ja varsinkaan montaa sellaista, koska nämä on niin hirveän laajoja kysymyksiä, monimuotoisuus, hiilensidonta, asukkaiden toiveet. Mutta me voidaan jotain nyt tässä niin kuin visioida, ja yksi ensimmäinen vähän tällainen laaja-alaisempi keino on ihan yksinkertaisesti se, että me tiedostetaan, että kun me koitetaan vaalia hiilensidontaa tai monimuotoisuutta kaupunkiluonnossa, niin me väistämättä puuhataan jonkun sellaisen asian kanssa, joka on ihan mittaamattoman arvokasta asukkaiden fyysiselle ja henkiselle hyvinvoinnille, siis kaupunkiviheralueet. Se on hyvä tiedostaa, se on ensimmäinen askel. Toiseksi meidän on hyvä ymmärtää, että mikä sitten niitä ristiriitoja sen välillä, että jos me halutaan sitoa hiiltä, mutta asukkaat vaikka toivovat toista, niin ymmärretään, että mistä se johtuu. Nämä on niitä asioita, mitä mä mainitsin tuossa aikaisemmassa diassa. Esimerkiksi erilaiset arvottamisen tavat. No, kolmas, ehkä vähän konkreettisempi asia on, että me voidaan tiedottaa, miksi tällaista tapahtuu, miksi me teemme sitä, mitä me teemme siellä, missä me teemme sitä, mutta aivan niin kuin erityisesti me voitaisiin koittaa yhdessä luoda asukkaiden, tietenkin myös kaikkien muiden toimijoiden kanssa, jotka tähän asiaan liittyy, niin yhdessä sitä tietoa ja niitä näkemyksiä, että miksi me toivomme hiilensidontaa ja monimuotoisuutta ja millä keinoilla me toivotaan sitä saavutettavan siellä kaupunkiluonnossa. Jotta me saavuttaisiin jonkun yhteisen näkemyksen äärelle, tietenkään me ei koskaan voida saavuttaa niin kuin kaikkien kannalta yhteistä näkemystä, mutta että meidän ei tarvitse lähestyä tätä asiaa niin kuin asiantuntijoiden ja kaupunkilaisten vastakkainasettelun kautta, vaan sen kautta, että me voitaisiin yhdessä miettiä niitä ratkaisuja. Ja jollakin tavalla tämä tarkoittaa väistämättä kaupunkilaisten osallistamista tähän prosessiin, mutta siihen on sitten niin kuin tarkemmat keinot, jotka riippuu kustakin kontekstista, että missä tehdään ja miten tehdään. Kiitoksia. Kiitos Jussi. Sitten on aika siirtyä meidän viimeiseen GoCarbon puheenvuoroon. Eli maisema-arkkitehti Mari Ariluoma, se on meidän Aallon tutkija, mutta myöskin pitkän linjan praktiikan edustaja. Eli sä tulet kertomaan, että mitä hiiliviisaus on monihyötyisen kaupunkivihreän suunnittelussa. Ole hyvä. Ja huomenta kaikille munkin puolesta. Tuliko esitys näkyviin nyt? Ei ole vielä. Aha, painetaan uudestaan. Ei vieläkään? Ei. Okei, mielenkiintoista. Nyt. No niin. Okei, eli mun nimi on tosiaan Mari Ariluoma ja mun on tarkoitus vähän puhua siitä, miten tätä hiiliviisautta voidaan nyt sitten suunnittelussa huomioida ja myös muita kaupunkivihreän tuottamia hyötyjä. Eli kasvillisuus tosiaan muodostaa kaupunkien hiilinielujen perustan ja kaupunkikasvillisuus on hyvin monimuotoista ja kaupungeissa on hyvin monenlaisia kasvupaikkoja, kuten tiedetään, mutta kuitenkin se kaikki kasvullinen pinta-ala muodostaa potentiaalisen hiilinielun. Mutta kuinka hyvin tämä kasvillisuus sit toimii hiilinieluna ja tuottaa muita ekosysteemipalveluja, siihen voidaan vaikuttaa suunnittelussa monin tavoin eri suunnittelun tasoilla. Ja tässä tulee nyt lyhyt katsaus näihin mahdollisiin keinoihin. No ensinnäkin lähdetään elinkaaresta, eli pitäisi tarkastella tämän kaupunkivihreän koko elinkaarta. Vaikka kasvillisuus on käytännössä ainoa tehokas keino lisätä hiilinieluja kaupungeissa, sen elinkaarivaikutuksia ymmärretään kuitenkin vielä suhteellisen vähän ja kasvillisuutta ei osata vielä arvioida esimerkiksi rakennusalalla jo ihan yleisesti käytössä olevilla elinkaariarvioinnin menetelmillä. Ja tähän liittyy haasteita, koska tämän elävän kasvillisuuden ja maaperän arviointiin ei ihan samat lainalaisuudet päde kuin esimerkiksi muihin rakennustuotteisiin, mutta näiden menetelmien kehittäminen on kuitenkin mahdollista. GoCarbonissa tätä työtä on aloitettu, mutta tässä on vielä paljon tekemistä ja esimerkiksi näihin hoidon päästöjen tarkasteluun ja ylipäätänsä kaikkiin näihin elinkaariarvioinnin vaiheisiin pitää vielä perehtyä syvemmin.
No, hiiliviisauteen vaikuttaa monet tekijät, joita pitää suunnittelussa osata huomioida, ja siksi me ollaan pyritty GoCarbonissa tunnistamaan, mitä nämä tekijät on ja minkälaisia kokonaisuuksia ne muodostaa ja miten niihin voidaan vaikuttaa. Tai mihin oikeastaan pitäisi keskittyä, mitkä on niitä tärkeimpiä tekijöitä. No, tässä on 3 tällaista kokonaisuutta, eli ensinnäkin pitää tietenkin ymmärtää, miten se hiilen kierto ja luonnolliset prosessit toimii, eli ihan sellainen perusymmärrys siitä hiilen kierrosta kasvillisuudessa. No, toisena kokonaisuutena on kasvuolosuhteet ja niihin vaikuttavat tekijät, eli ylipäätänsä se, että osataan luoda kasvillisuudelle hyvät kasvuolosuhteet ja varataan kasvillisuudelle tilaa. Ja tietenkin tiedetään, että kaupungeissa nämä kasvuolosuhteet on monesti haastavat ja äärevät, mutta se on tämän hiilen sidonnan ja hiilivarastojen muodostumisen kannalta ihan keskeistä, että turvataan eri keinoin hyvät kasvuolosuhteet pitkällä aikavälillä. Ja kolmantena kokonaisuutena on sitten kasvillisuuden ja viheralueiden käyttö ja hoito, ja siellä esimerkiksi sen kasvimateriaalin, orgaanisen materiaalin kierto, miten se esimerkiksi niissä hoidon ja ylläpidon prosesseissa kiertää, ja ylipäätään sillä viheralueiden käytölläkin on tietenkin merkitystä. Ja kaikki nämä kokonaisuudet sitten yhdessä muodostaa sen kaupunkiympäristön hiilinielujen vahvistamisen keinot. Eli kaikkiin asioihin pitää kiinnittää huomiota. No, eri kasvillisuustyypeillä on tietenkin erilaisia ominaisuuksia ja erilainen kyky toimia hiilinieluna. Tässä on muutamia esimerkkejä eri kasvillisuustyyppien hiilipotentiaalista kaupungissa, mutta kaupunkivihreän suunnittelussa tietenkin pitää kiinnittää huomiota tai huomioida monia muitakin asioita, eli tietenkään ei voida tehdä niitä valintoja aina pelkästään sen hiilen näkökulmasta, mutta se on yksi asia, mikä voidaan huomioida, kun siitä on enemmän tietoa saatavilla. Kasvillisuus tuottaa monia hyötyjä, kuten tiedetään ja mikä on tullut tässäkin jo moneen kertaan esiin. GoCarbonissa on tarkasteltu erityisesti näitä erilaisia kulttuurisia ekosysteemipalveluja ja sitten biodiversiteettiä tämän hiiliviisauden rinnalla. Ja keskeistä tässä onkin just se, että tähän hiiliviisauskäsitteeseen ikään kuin sisältyy se ajatus siitä, että se on viisasta silloin, kun huomioidaan nämä kaikki muutkin erilaiset kaupunkivihreän tuottamat hyödyt. No, erityisesti kiinnostuksen kohteena on tässä hankkeessa ollut hiilinielujen ja biodiversiteetin yhteishyötyjen tukeminen, ja siihen on tunnistettu joitakin ihan käytännön keinoja, mitä voidaan edistää. Eli ihan ensimmäisenä tässä olemassa olevan maa- ja kallioperän ja kasvillisuuden säilyttäminen. Eli tämä on sekä luonnon monimuotoisuuden tukemisen ja hiilivarastojen turvaamisen kannalta keskeistä, ja nähdäänkin, että suunnittelussa ja rakentamisessa tulisi tähän kiinnittää ja löytää vahvempia keinoja sen olemassa olevan turvaamiseen ja säilyttämiseen. No, toisena asiana piha- ja kattopinta-alan hyödyntäminen paremmin, eli ylipäätänsä sen kasvipeitteisen pinta-alan kasvattaminen suhteessa muihin pintoihin, ja tietenkin se on tiiviisti rakennetussa ympäristössä välillä haastavaa, mutta toisaalta siihen on myös paljon keinoja, ja tämä on ihan puhtaasti suunnittelukysymys monesti. Kolmantena asiana hiilinieluja ja monimuotoisuutta tukevien hoidon käytäntöjen ja pitkäaikaisten ylläpitosuunnitelmien laatiminen. Eli tähän liittyy just tämä, että kiinnitetään huomiota siihen kasvillisuuden koko elinkaareen ja jotenkin sitoudutaan turvaamaan sen kasvillisuuden elinvoimaisuus pitkällä aikavälillä, koska kuitenkin nämä hiilen sitoutumisen ja varastoimisenkin prosessit, niin ne on hitaita, ja ilmastonmuutoksenkin kannalta se hiilen varastoituminen pitkäksi ajaksi on tärkeää. Ja sitten viimeisenä lajirikkaiden ja kerroksellisten kasvillisuusalueiden luominen, eli uusia näkökulmia, asenteita, visioita siihen, minkälaista kaupunkiympäristön kasvillisuus voi olla, tarvitaan. Ja tähän liittyen ollaan esimerkiksi
GoCarbonissa tutkittu mikrometsämenetelmää, ja sitä ollaan myös tässä pilotoitu tänä keväänä Keravalla, ja ehkä siitä sitten tulevaisuudessa lisää uutisia. Joo, kiitos mun puolesta. Tässä oli tämmöinen lyhyt yhteenveto suunnittelun näkökulmasta hiiliviisauteen. Kiitos Mari. Nyt meillä on sitten, siirretään tutkijapuheenvuorojen jälkeen, meillä on sidosryhmien puheenvuorot. Eli meidän hankkeessahan, niin kuin tuossa alussa mainitsin, niin on ollut tosi tärkeää tehdä yhteistyötä niiden tahojen kanssa, jotka ohjaa ja toimeenpanee näitä ilmastoratkaisuja. Ja tämä on tietysti kaupungeille suunnattu tämä politiikkasuositukset, eli kaupungeilla on aivan keskeinen rooli tässä ilmastotyössä, ja sen takia nyt on hieno, me saadaan nyt Tampereen kaupungilta puheenvuoro, eli erityisasiantuntija Kaisa Mustajärvi, joka on ollut avainhenkilö Tampereen kunnianhimoisen ilmastotyön toimeenpanossa. Eli Kaisa, oletko täällä? Hienoa. Täällä ollaan ja katsotaan kuinka toi mun esitykseni tuosta lähtee käyntiin, mutta Mustajärven Kaisa tosiaan Tampereen kaupungilta, toimin täällä tällä hetkellä ilmasto- ja ympäristöpolitiikan yksikön kehityspäällikkönä, toimin Laura Inhan sijaisena tämän vuoden, mutta mun varsinainen toimeni täällä on tosiaan ilmastonmuutoksen sopeutumisen asiantuntijana, ja mulla on pitkä historia myös näiden kaupunkivihreän parissa työskennelleenä tuolla konsulttipuolella, mutta tänään tosiaan kertomassa teille tuosta Tampereen ilmastotyöstä. Minäpäs jaan tuosta, katsotaan kuinka onnistuu tuo näytönjako. Hyvin näkyykö teille? Joo, tosiaan Tampereen ilmastosuunnitelmasta nopeasti kertomassa kommentteja liittyen erityisesti tähän kaupunkivihreään, mutta meidän tosiaan ilmastosuunnitelman nimi on Hiilineutraali Tampere 2030 tiekartta, ja meille ilmestyi juuri nytten viime syksynä tästä päivitetty versio vuoden 2020 alkuperäisestä tiekartasta. Tämä päivittyy tosiaan tämä työ niin kuin joka toinen vuosi, ja joka 4. vuosi meillä on tämmöinen isompi päivitys sitten tähän tiekarttatyöhön. Ja me elämme sellaisia mielenkiintoisia aikoja tässä, että meillä on juuri lähdössä nyt syksyllä käyntiin tämmöinen roadshow-kierros, jossa me sitten pohjustetaan tätä työtä meidän isompaa tiekarttapäivitystä varten, joka on tulossa 2024. Ja tarkoitus olisi tosiaan sitten tarkentaa näitä teemoja liittyen tähän meidän ilmastotyöhön ja niin kuin päivittää sitä vastaan nykyaikaisia tarpeita, että ehkä tämä hiilineutraalius myös täällä kaupunkirakennetussa ympäristössä, tämän kaupunkivihreän osalta on sellainen asia, mitä me voitaisiin tarkastella uudella näkökulmalla. Mutta tosiaan meillä on tosiaan tämä ilmastotavoite tämmöinen, että olisimme hiilineutraali vuoteen 2030. Katkesi vissiin Kaisan yhteys. Odotellaan, että saadaan yhteydet kuntoon. Kaisa liittyy varmaan uudelleen pian. Katsellaan vielä hetken, mutta jos ei nyt heti Kaisaa saada linjoille,
niin sitten Pieta voi olla siellä valmiina. Tehtäisikö me vaikka niin, että otetaan nyt, hypätään näin spontaanisti maaperän kimppuun, ja sitten kun Kaisa saa yhteytensä kuntoon, niin sitten hyppää linjoille, eli pieni tämmöinen muutos ohjelmassa, mutta tosiaan on tärkeää, että katsotaan kaupunkiskaalaa, mutta on tärkeää katsoa sieltä ihan syvältä. Eli nyt se on hieno, me saatiin Baltic Sea Action Groupista strategiajohtaja Pieta Jarva tähän puhumaan. Tehän teette merkittävää työtä paitsi Itämeren suojelun, niin myöskin uudistavan hiiliviljelyn osalta, että ole hyvä, nyt maaperään mennään syvemmälle. Joo, kiitos. Mä oon tosiaan Pieta Jarva, Baltic Sea Action Groupin strategiajohtaja, ja on ollut ilo kuunnella tätä monipuolista tarkastelua kaupunkiluonnosta ja maaperästä myöskin. Ja koska me ollaan Itämeri-säätiö, niin meidän tulokulma kaupunkiluontoon ja maaperään on nimenomaan sitten tämä veden hallinta, koska kaikkein tärkein vesiensuojelu tapahtuu maalla ja maaperä on siinä ihan keskiössä. Mutta sitten koska tiedetään hyvin, että kaikki nämä ympäristökriisit linkittyy toisiinsa ja samoin myös nämä ratkaisut, niin ihan yhtä tärkeänä pidetään myöskin luonnon monimuotoisuuden turvaamista. Ja siinä voi ajatella, että maaperä sekä pinnan alla että pinnan päällä tapahtuva monimuotoisuus tukee toisiaan. Ja tämmöisenä noppitietona 1/4 maapallon monimuotoisuudessa on maaperässä ja hirveän vähän meistä tunnetaan vielä. Ja sitten 3. on nostanut tänne tietenkin tämän päivän pääaiheen eli hiilen sidonnan. Että siinä missä meret on kaikkein suurin hiilen varasto, niin maaperä tulee hyvänä 2. Ja tietenkin tällä on todella iso merkitys ilmastonmuutoksen kannalta. Ja sitten ilmastonmuutos on Itämeren kaikkein suurin uhka tällä hetkellä. Mä sain kuitenkin tämän otsikon, että mistä pitäisi puhua, niin oli maaperän hiilenkierron ytimessä. Ja senpä takia tein tämmöisen 0,5 minuutin lyhytkurssin maaperän hiilenkiertoon yhteiskuntatieteilijän ymmärryksellä. Toki taustalla on se, että ollaan mukana tällaisessa muun muassa strategisen tutkimuksen hankkeessa, jonka nimi on Multa, ja siinä tätä hiilenkiertoa tutkitaan. Et ihan päästä en ole tätä keksinyt. Elikkä tässä, jos mennään nyt tämmöiseen lyhytkurssiin, niin kaikkein tärkeintä on tietenkin se kasvien yhteyttäminen. Ja silloin kun kasvit yhteyttää, ne sitoo hiiltä ilmakehästä. Tämä on tietenkin monelle teistä aivan itsestäänselvyys, mutta mennään tämmöinen pikakurssi kuitenkin. Sitten osa tästä hiilestä sitoutuu kasvien rakenteisiin, varsiin ja lehtiin, ja osa taas siirtyy juurien kautta maaperän mikrobien ravinnoksi. Ja sitten kun vaikka kasvin lehdet tippuvat tai se kasvi kuolee, niin sitten tämä kasvijäte hajoaa ja silloin osa hiilidioksidista vapautuu taas takaisin ilmakehään, mutta osa voi jäädä maaperään. Mutta se oleellisin on se, että jo kasvin eläessä, niin silloin kun on hyvinvoiva maaperä, niin silloin mikrobitoiminta auttaa hiiltä varastoitumaan sinne pitkäkestoisesti. Kun on tämmöinen eloisa maaperä, jossa on hyvä multavuus, niin silloin kasvit saa hyvin ravintoa ja kasvaa hyvin. Ja silloin ne sitoo lisää hiiltä ja saadaan tämmöinen positiivinen kierre. Tätä kutsutaan myös hiiliviljelyksi. Ja me tehdään erityisesti työtä siis tuolla ei kaupungissa, vaan maaseudulla, eli viljelijät on tässä keskeisessä roolissa. Heillä on valtava potentiaali vaikuttaa siihen maaperän kuntoon ja hiilen sidontaan. Ja heidän kanssa tehdään työtä. Usein puhutaan just hiiliviljelystä, mutta myös tämmöisestä uudistavasta viljelystä, kun halutaan korostaa sitä, että tässä on tosi paljon erilaisia hyötyjä, mitä voidaan saavuttaa myös sille viljelijälle omiin, vaikka satovarmuutta ja parempia satoja ja näin. Ja tässä onkin sitten tämmöinen meidän uudistavan viljelyn koulutusmateriaaleista yksi kuva. Tämä on Tuomas Mattilan Suomen ympäristökeskuksesta tekemä tämmöinen hiilipyörre. Ja tämä on tehty viljelijöille tuonne maaseudulle, mutta toimii aivan yhtä hyvin kaupungissa. Eli lähdetään siitä yhteyttämisestä, maksimoidaan se. Sen jälkeen koitetaan maksimoida mikrobit.
eli saada sille maaperään hyvät elinolosuhteet, ja tätä voidaan vaikka lisäämällä orgaanista ainetta tai just monipuolista kasvilajistoa auttaa hyvin. Ja sitten maksimoidaan suojaa. Se tarkoittaa usein pellolla sitä, että esimerkiksi talviaikana on kasvipeitteisyyttä, mutta sitten se voisi tarkoittaa esimerkiksi sitten kaupungissa sitä, että se olisi mahdollisimman pitkäikäinen se viheralue ja sitten ehkä vähennetään kasvisuojeluaineiden käyttöä ja tällä tavalla niin kuin suojataan sitä mikrobien elämää ja monimuotoisuutta. Ja meillä tosi oleellinen asia on siellä maataloudessa ja näkisin, että myös kaupungissa just, että aina huomioidaan se paikalliset olosuhteet ja ne tavoitteet ja tarpeet sille, että vaikka se, että miten sitä kyseistä aluetta halutaan käyttää ja minkälainen maaperä siellä on, niin aina se vaikuttaa siihen niihin valintoihin, mitä tehdään. Eli nyt jos oikein antaa nyrkkisäännön, niin kaupunkikuvassa voisi ajatella niin, että aina kannattaa valita harmaan sijaan vihreää. Eli nyt sitten vaikka asfaltin tai betonin sijaan kasvillisuutta ja sitten seuraavana askeleena se, että kun on kasvillisuutta, niin pitää saada sitten mahdollisimman monimuotoista. Tämä on tämmöinen hyvin yksinkertainen ohjenuora. Ja sitten koska on toukokuu ja monet meistä pääsevät itse laittamaan kätemme sinne maaperään, niin tässä on vielä muistutus siitä, että nämä hiiliviljelyperiaatteet toimii myöskin yhtä hyvin omilla kotipihoilla. Tämä on tämmöinen viimeinen dia, johon haluan teidät tässä kohtaa jättää. Kiitos. Kiitos paljon, Pieta. Hyvä. Ja itse asiassa me ollaan saatu Kaisa takaisin koneen kaatumisen jälkeen tänne linjoille, eikös vaan? Eli jatketaanko me Tampereen kaupungin ilmastosuunnitelmaa? Kokeillaan, kuinka tämä toimii. No niin. Nyt saadaanko vedettyä loppuun asti tämä esitys? Näkyy nyt. Hyvä. Ole Jatketaan suoraan siitä, mihin viimeksi jäätiin tosiaan, että meillä on tulossa tosiaan tiekartan päivitys ja meillähän on tosiaan tämmöinen tavoite, että päästäisiin vuoteen 2030 mennessä 80% vuoden 1990 päästöstä. Ja tämä 20% pyrittäisiin sitten kompensoimaan. Tästä on kyllä keskustelua, että onko tämä nykyaikainen tämä meidän tavoite, mutta tällä toistaiseksi nyt mennään. Ja meillä tätä ilmastotyötä ikään kuin ohjaa tämmöiset keskeiset työkalut tai keskeiset toimeenpanovälineet kuin kaupunkistrategia, jossa on määritelty tämä hiilineutraaleja tekoja tavoitteet kaupunkistrategiassa ihan, että teemme strategian mukaista työtä tämän ilmaston eteen. Ja meillä on toimenpiteet sitten näiden meidän tavoitteiden osalta koottu tähän hiilineutraali Tampere-tiekarttaan ja osaltaan myös Tampereen luonnon monimuotoisuusohjelmassa LUMOssa on ilmastoon liittyviä tavoitteita, kuten esimerkiksi kaupunkiin luonto on ilmastonmuutokseen sopeutuvaa. Ja meillä seurataan näitä toimenpiteiden toteutumista sitten tämmöisen ilmastovahdin, joka nykyään on ilmasto- ja lumovahti, eli ympäristövahti, ja siellä tosiaan seurataan myös meidän lumo-ohjelman toimeenpanoa tämän työkalun kautta. Ja mitä meillä niin kuin erityisesti tässä nykyisessä versiossa tästä meidän tiekartasta on näitä keskeisiä tavoitteita tämän kestävän kaupunkiluonnon osalta, on, että kaupunkiluonto ja rakenteet sitovat hiiltä ja ilmastonmuutokseen on varauduttu. Ja tämä keskeinen tavoite jakautuu sitten tämmöisiin osakokonaisuuksiin kuin metsien hiilinielut, kaupunkivihreän hiilinielut, viher- ja hulevesirakentamisen päästöt, ilmastonmuutoksen sopeutumisen toimenpiteet ja päästöjen kompensointi. Tosin tuon ilmastonmuutoksen sopeutumisen osalta tässä on ehkä ne keskeisimmät tavoitteet ja toimenpiteet, mitkä liittyy nimenomaan kaupunkivihreään, mutta sopeutuminenhan meillä jo edellisellä kierroksilla pyrittiin viemään ihan koko kaupunkiorganisaation läpi
läpileikkaavaksi teemaksi ja kaikkien yksiköiden ja kaikkien palvelualueiden oli tarkoitus siellä löytää myös niitä omia toimenpiteitään sopeutumiseen osalta. Mutta ehkä se jäi viime kierroksella vähän semmoiseksi niin kuin kevyeksi sen osalta ja tällä kierroksella senkin osalta pyritään parantamaan. Mutta jos me katsotaan tätä kaupunkivihreän hiilineulot-kokonaisuutta tästä nykyisestä tiekartasta, niin siellä on esimerkiksi tällaisia tavoitteita ja ehkä näiden tavoitteiden osalta itse näkisin, että niin kuin ensi kierroksella pyrittäisiin vielä niin kuin nostamaan ehkä semmoista tätä strategista tavoitteen niin kuin, tai toimenpiteenkin vähän semmoista kokonaisuutta ehkä vähän semmoiselle yleispiirteisemmälle tasolle. Nämä on aika tämmöisiä yksityiskohtaisia ja keskeisesti ehkä koitetaan löytää niitä semmoisia yhdyspintoja myös siihen sopeutumisen ja hiilen sitomisen osalta. Ja meitähän nyt kovasti pohdituttaa sitten nämä EU:nkin tuomat uudet ikään kuin haasteet tai mahdollisuudet kaupunkivihreän osalta sitten liittyen siihen sekä kaupunkien viherryttämissuunnitelmiin että sitten tähän EU:n elinympäristöjen kunnostamisen asetukseen liittyen. Ja toimenpidekokonaisuus metsien hiilinielut liittyy vahvasti tähän kaupunkien hiilinieluihin, mutta kuten tiedämme, niin kaupungeissa ihan ikään kuin eri toimeenpanevat tahot on näiden asioiden päällä. Mitä me ollaan nyt meidän hiilineutraaleja tekoja tämmöisessä uudessa kehitysohjelmassa erityisesti pyritty tuomaan esille on se, että tämä meidän tavoitteet sen hiilen sitomisen ja ilmastotyön osalta liittyy vahvasti tähän meidän luonnon monimuotoisuustavoitteisiin ja tuotu esille sitä, että tietyllä tavalla ratkomalla tämmöistä ehkä systeemisempää muutosta me pystytään puuttumaan sitten näihin molempiin haasteisiin yhtä aikaa ja sitä koitetaan näissä sekä meidän tässä missiotyössä että sitten tässä meidän hiilineutraali Tampere tiekarttatyössäkin viedä sitten pidemmälle. Mutta mä pyysin meidän sisäisesti niin kuin ehkä semmoisia, että mitä meillä olisi tämmöisiä nyt uusia ikään kuin voittoja tämän kaupunkivihreän ja hiilensidonnan osalta nyt viimeisimpiä tapahtunut täällä Tampereella, mitä mä voisin nostaa esille, niin haluan vielä nopeasti nostaa esille tämän, että meillä tosiaan uusi tämä yleiskaavan vaihekaava on nyt luonnoksena nähtävillä ja siinä on nostettu vahvasti 2 teemaa, on sekä viherympäristö että ilmastonmuutokseen sopeutuminen. Ja mehän täällä Tampereella painitaan toisaalta tämmöisen niin kuin positiivisen ongelman kanssa, koska me ollaan niin vahvasti kasvava kaupunki suosittu ja haluttu, niin meillä tämä kaupunkivihreä koko ajan joutuu tietyllä tavalla niin kuin haastamaan sen haasteen eteen, että nopea kasvu, mutta toisaalta sen pitäisi tarjota yhä enemmän palveluja yhä enemmän kasvavalle asukkaistolle. Niin sitä osaltaan on tässä yleiskaavassakin pyritty ratkomaan ja haluan jakaa tuossa muutaman kehun, mitä me ollaan saatu tähän uuteen yleiskaavaluonnokseen liittyen, että tosiaan tässä on nyt tavoitteena ollut tässä yleiskaavassa tämmöinen kaupunkivihreän roolia on erityisesti kaavaratkaisusta korostettu muun muassa tämmöisellä kaupunkivihreän kehittämisalueiden nostamisella tähän uutena merkintönä. Ja tästä on niin kuin tuotu kaupunkivihreä oikeastaan niin kuin uudella tavalla näkyviin tämmöisenä kaupunkisinivihreänä. Ja tosiaan Pirkanmaan liitolta saatiin tämmöinen lausunto, että Tampereen kantakaupungin vaiheyleiskaavatyön keskeiset teemat ja tavoitteet ilmastonmuutokseen sopeutumisessa ja luonnon monimuotoisuuden edistämisessä ovat sisällöltään sekä ajankohtaisia että haastavia. Parhaimmillaan yleiskaavatyön tuloksena syntyvät suunnitteluratkaisut voivat toimia esimerkkinä ja kannustimena myös muiden kuntien ilmastokestävälle maankäytön suunnittelulle. Ja tähän ehkä haluan lopettaa tämän meidän puheenvuoron, että meillä ehkä niin kuin nyt selkeiten näkyy siinä kaupunkivihreän driverina ei välttämättä se hiilen sidonta, vaan ilmastonmuutokseen sopeutuminen ja se kaupunkilaisten terveyden vaaliminen. Ja sitä ehkä toivoisinkin, että pystytään tuossa meidän uudessa tiekarttatyössä vielä vahvemmin tuomaan, mitä me ollaan muidenkin niin kuin näiden ilmastotoimien osalta tuotu eteenpäin esille, että me ei tehdä tätä pelkästään ilmaston vuoksi, vaan me tehdään sitä asukkaiden hyvinvoinnin ja sen meidän niin kuin terveellisen, turvallisen kaupunkiympäristön eteen. Kiitos.
Kiitoksia Kaisa, oli hieno kuulla tästä Tampereen työstä. Meidän on aika toivottaa viimeinen puhuja lavalle, eli käännetään katse nyt niin kansalliselle tasolle. Eli meille tulee puhumaan johtava asiantuntija. Joo, Miisa on jo siellä valmiina. Miisa Tähkänen Green Building Councilista. Eli tämä kansallinen ohjausjärjestelmä, niin nehän luo Suomen ilmastotyön kehyksen. Eli siinä mielessä nyt on kiinnostava kuulla sulta, että millaisia keinoja meillä on ja millaisia meillä pitäisi olla. Ole hyvä, Miisa. Se on just näin, Ranja. Kiitos vielä tästä mahdollisuudesta päästä tänne puhumaan. Mun nimi on tosiaan Miisa Tähkänen ja mä olen johtava asiantuntija tuolla Green Building Council Finlandilla. Me ollaan semmoinen rapiat 300 firman ja kunnan ja kaupungin ja organisaation toimialajärjestö täällä kiinteistö- ja rakennusalalla, ja me keskitytään siihen, että meidän jäseniä yhdistää se, että me yritetään pysäyttää ilmastonmuutosta ja edistää kiertotaloutta ja muutenkin vastuullisuutta ympäristöpuolella yritetään parhaamme mukaan edistää. Ja sitä toimintaa tehdään sitten niin kuin vertaisoppimisella ja tiedon jakamisella, mutta myös tehdään vaikuttamista ihan kansallisella ja EU-tasolla ja jonkin verran myös kaupungeissa. Me ollaan oltu mukana tukemassa tätä hanketta, koska päästövähennykset on tietenkin kaikista tärkeintä ilmastonmuutoksen estämisen kannalta, mutta ne keinovalikoimat olemaan aika hyvin tiedossa kiinteistö- ja rakennusalalla, eli me tiedetään tavallaan, että miten sitä rakentamisen päästöjä pystytään vähentämään. Me tiedetään, että korjausrakentamisen suosiminen uudisrakentamisen sijaan on niin kuin paras ratkaisu, mutta se ei ole ainoa ratkaisu, koska kuitenkin maailmaa rakennetaan Pariisin verran kaupunkiin viikoittain, että me ei voida kokonaan lopettaakaan rakentamista, että jossain pitää asua, mutta jotenkin meidän pitäisi niin kuin päästä ratkaisemaan sitä, että miten me pystyttäisiin myös tätä niin kuin sitten rakentamisen päästövähennysten lisäksi parantaa sitä rakentamisen positiivista ilmastovaikutusta. Ja tätä edistää tietenkin se, että me ollaan nyt paljon kuultu viime joulukuun jälkeen sitä, että miten kansalliset hiilinielut on romahtanut ja se tavallaan 20 pinnan bufferi, mitä me ollaan kuviteltu, että siihen asti päästövähennysten tekeminen niin saataisiin kompensoitua tavallaan meidän niin kuin hiilinieluilla, niin se olisi niin kuin semmoinen vakaa, mutta kun tavallaan jos se 20 pinnaa mennään sieltä sulaa, niin se pistää entistä enemmän niin kuin painoa sinne niin kuin päästövähennysten puolelle, mikä on tietenkin teknisesti äärimmäisen vaikeaa, varsinkin semmoisella niin kuin tavallaan massaan ja kivimassaan perustuvalle alalle, niin kuin rakennusalalle. Ja sen takia mä uskon, että myös meidän yritykset on tosi kiinnostuneita tästä, että miten ne pystyisivät näitä niin kuin hiilinieluja tavallaan omalla tontillaan kehittämään. Että tavallaan, että kun te olette tehneet niin kuin suosituksia kaupunkitasolle, mikä on tietenkin tosi tärkeää, eli kaupungit pystyvät käyttämään niitä ohjausvaikutuksia niiden hankkeiden ohjaamiseen, mutta mä uskon kyllä, että tuolla yrityskentällä löytyy myös ihan semmoista niin kuin vapaaehtoista tarvetta niin kuin edistää tätä asiaa ja mielellään varmasti ottaa tällaisia suosituksia ihan vapaaehtoisesti hankkeisiin, on ne sitten sen takia, että ne saa kaavoituksen kanssa neuvoteltua paremman diilin tai että ne pystyy myymään asiakkaille viihtyisämpää ympäristöä, oli se mitä vaan, niin sen päätöksen tekemisen taustalle tarvitaan just objektiivista tutkimustietoa, mitä tässä on esitelty tosi kattavasti. Että mä jotenkin erityisen merkittävänä voisin pitää sitä painotusta niin tuohon maaperän säilyttämiseen ja sen puuston pitkäikäisyyteen, mikä oli tässä teillä ensimmäisessä esityksessä, koska rakennusalalla tykätään vähän niin kuin, että myllätään kaikki ja aloitetaan ikään kuin alusta puhtaalta pöydältä se suunnittelu ja arkkitehti on Jumala, joka luo maailman, mutta tavallaan me ollaan kyllä sustispiireissä tiedetään hyvin, että se ei ole niin kuin järkevää, mutta sen, että minkä takia se ei ole järkevää, niin sen perustelu on tosi vaikeaa hankkeissa ja sitten me saadaan tämmöistä objektiivista dataa, niin me pystytään niin kuin paremmin edistämään sitä asiaa ja huomaamaan, että minkä takia niiden suunnitteluperusteiden muuttaminen on järkevää. Ja myös tuo vertailu niin kuin nurmien, niittyjen ja puuston välillä oli tosi hyödyllinen, että mä luulen, että sitäkin voidaan hyvin käyttää suunnittelun ohjaustyökaluna. Konkreettista tutkimustietoa siis tarvitaan niin kuin niihin hankkeisiin. Insinöörit puhuu graafeja ja aina kun niitä saa, niin niiden kanssa on helpompi sit perustella omia päätöksiä niissä rakennushankkeissa. Mutta sitten toisaalta mä näen, että näiden isojen kaupunkien niin näkökulma on tosi tärkeä ihan sen takia, että mä edustan myös heitä yritysten lisäksi, mutta sen takia, että se on ihan eurooppalainen ilmiö, että isoissa kaupungeissa ratkaistaan ilmastonmuutoksen ongelmat. Sen takia, että isoissa kaupungeissa on resursseja tehdä kehitystyötä, resursseja tehdä pilotointia, kansalaiset on aktiivisia mukana hankkeissa, mutta myös sen takia, että isoissa kaupungeissa meillä on isoimmat päästöt ja isoimmat haasteet. Niin sen takia ihan niin kuin jokaisessa Euroopan maassa nähdään, että nämä meidän isot kaupungit, kun ne ottaa käyttöön tämmöisiä ei-kansallisessa lainsäädännössä tai ei-EU-lainsäädännössä vielä olevia keinoja,
keinoja, pystyy pilotoimaan niitä, pystyy todistamaan, että niillä on vaikutusta sekä päästöihin että hiilinieluihin, että esimerkiksi kansalaisten viihtyvyyteen tai terveyteen, niin sitä kautta me pystytään käyttämään niin kuin sitä dataa taustalla sit siihen kansalliseen vaikuttamiseen ja EU-vaikuttamiseen, ja se on niin kuin ihan äärimmäisen tärkeää, että tavallaan niitä ratkaisuja, joita me ehdotetaan sit isommalla mittakaavalla, niin niiden taustalla on semmoista niin kuin sivuvaikutusten tutkimustietoa ja semmoista niin kuin pienoiskoossa testaamista taustalla, ja senkin takia me pidän tätä tosi merkityksellisenä, että pystyttäisiin niin kuin kaupunkimittakaavalla testaamaan, että miten tätä niin kuin kaupunkivihreätä voitaisiin lisätä ja hiilinieluja voitaisiin lisätä jotenkin täällä myös semmoisessa niin kuin kontekstissa, joka sitten taas ei niin kuin ole siellä metsäteollisuudessa, josta me keskustellaan jo tosi paljon, vaan että pystyttäisiin tuomaan siihen eri kontekstia ja tuomaan sitä kautta semmoisia ratkaisuja, jotka niin kuin parantaa elinolosuhteita ja parantaa viihtyvyyttä ja parhaimmillaan niin kuin elinikääkin ja elintasoa ja kaikkea muuta. Eli tässä on niin kuin pelkästään mahdollisuuksia me nähdään näissä ratkaisuissa, jos me pystytään pilotoimaan niitä sillä tavalla, että me löydetään myös niitä niin kuin positiivisia sivuvaikutuksia. Ja sitä kautta niitä voi sitten edistää ihan niin kuin EU-tasollakin. Mutta joo, tämä oli mitä mä halusin tähän hankkeeseen sanoa. Me haluttaisiin kiittää vielä siitä, että me ollaan saatu olla mukana kommentoimassa tuolla jo alustavia tuloksia ja auttamassa eteenpäin olemalla niin kuin mukana tämän hankkeen edistämisessä, ja ollaan mielellään jatkossakin levittämässä näitä tuloksia, koska nämä on kyllä ehdottomasti äärimmäisen niin kuin kiinnostavia niin kuin kaupungitason ulkopuolelle myös sinne yrityksille. Joo, kiitos vaan GTC:n puolesta, että saatiin olla täällä mukana tänään esittelemässä ja kommentoimassa. Kiitos sulle, Miisa. Tämä oli erittäin hyvä tämmöinen kokoava loppupuheenvuoro. Ja tosiaan tässä vaiheessa muuten kiitän kaikki. Meillä on ollut siis laaja myöskin lausuntokierros, kun me ollaan tehty näitä politiikkasuosituksia. Eli silloin, kun tämä oli luonnoksella, niin me lähetettiin tämä aika laajalle joukolle. mä huomaan, on tuttuja nimiä. Täälläkin olette päässeet oikeasti vaikuttamaan tähän sisältöön. Ja oikeasti ne kommentit, meillä oli lukuisia kaupunkeja ja sitten oli asiantuntijajärjestöjä, jotka tähän antoi lausuntoja, niin ne kommentit oikeasti auttoi meitä niin kun, vielä terävöittämään tätä viestiämme. Mutta hei, näillä sanoilla, niin nyt mä annan kapulan Tiinalle, joka vetää loppukeskustelun. Ja kiva, jos kaikki nämä, jotka nyt on pitänyt puheenvuoroa, niin avaa mikin, ei avaa kameran, ja varmaan sitten Tiina hoitaa loput. Hienoa, kiitos Rania. Kiitos kaikille puhujille. Aivan upeita, kiinnostavia, mielenkiintoisia, hyviä puheenvuoroja ja esityksiä ollaan tässä nyt nähty. Ja kiva, jos me saataisiin, olisiko Sanja tai Sinikukka mahdollisesti saada meidän puhujat kaikki tähän ikään kuin pinnattua meidän ruuduille. Mä haluaisin aloittaa sellaisella nopealla kierroksella, kysyä kaikilta puhujilta pikaiset kommentit. Me ollaan kuultu siis paljon tosi tärkeitä keinoja, toimenpiteitä, käytäntöjä, mitä nyt voitaisiin jalkauttaa ja miten tätä asiaa voitaisiin edistää, miten kaupunkivihreän roolia ilmastotyössä voitaisiin jotenkin parantaa, niin otetaanko semmoinen nopea kierros kaikilta, että mikä olisi kaikkein tärkeintä nyt, minkälainen toimenpidepäätös pitäisi jalkauttaa kaupunkeihin, jotta tämä asia niin kuin etenee tehokkaasti. Mikä olisi kaikkein tärkeintä? Mun ruudulla täällä nyt on, aloitetaanko vaikka Leenasta? Kauhean vaikea kysymys. Valita siis yksi. Mä ehkä nostaisin tässä itse sellaisen, niin nyt keinoista, että miten se saadaan, mutta mä itse haluaisin, että saataisiin nopeasti käytäntöön se just, että huomioitaisiin se, kun rakennetaan sitä uutta, kuten just edeltävissä sanottiin siis se, että lanataan kaikkea, että arkkitehti toteuttaa sen upean luomuksensa siihen, että tulisi se käytäntöön, niin se, että säästettäisiin oikeastaan maaperää ja niitä puita, eikä lanata kaikkea mahdollista, kun rakennetaan. Se, että vaatisiko se sitten niin kuin alueenkäyttölaki vai minne se vaatii muutoksen, niin mä en ota siihen kantaa, se menee mun oman asiantuntijuuden ulkopuolelle.
Hyvä, kiitos. Tätähän on täällä chatissa, missä kiitos vielä yleisölle siitä, että oikein aktiivista, hyvää keskustelua siellä käyty, niin nostettu ihan sama asiaa. Ja mitäs Mari? No niin, mikrofoni päälle. No mä ehkä sanoisin, että kaikkien pitäisi vaatia näitä asioita ja lisää tietoa näistä asioista niin kuin kaikille eri tasoilla. Eli esimerkiksi suunnittelijat voi niin kuin tehdä valintoja ja vaatia toimittajilta ja tuottajilta tietoa ja etsiä sitä tietoa, ja tilaajat voi vaatia sitä, että näitä asioita huomioidaan ja hankitaan tietoa, että tavallaan. Ja samoin tietenkin myös siellä rakentamisen puolella, että kaikilla tasoilla meidän pitäisi niin kuin vaan tunnistaa nämä ja vaatia enemmän ymmärrystä asioista. Vaatimusta ja tahtotilaa vaaditaan siis tai tarvitaan. Hyvä. Entäs Jussi, otetaan meidän tutkijat tässä nyt ensin. Joo, no vaikka mä puhuin ehkä niistä yhteiskuntatieteellisimmistä asioista, niin mä haluaisin, että meidän suhtautuminen niihin nurmikoihin, mistä me ollaan vähän puhuttu kanssa tässä esityksessä, että se muuttuisi. Että meillä olisi rohkeutta kyseenalaistaa sitä, että minkä takia se on se tavallinen jalkapallokentän näköinen lyhyt resurssi-intensiivinen nurmikko, minkä takia se on vaikka näihin niittyihin verrattuna se defaultti-vaihtoehto. Toivoisin, että erilaiset niityt, ei mitkä tahansa, mutta erilaiset ja vähän monipuolisemmat niityt, ne niin kuin löisi itsensä läpi viherrakentamisessa ja viherhoidossa, koska niitä on jo nyt paljon kaupungissa. Ne olennoi niin kuin kaupunkiluontoa, erilaiset niityt jo nyt, mutta kun me kerran tiedetään, että niillä on sitä monimuotoisuushyötyä ja että ne eivät ole ainakaan huonompia kuin vaikka nurmikot sen hiilensidonnan suhteen, niin me otettaisiin niistä jotenkin vahvemmin koppia. Hyvä, kiitos Jussi. Tuolla keskustelussa oli mun mielestä hyvä tämmöistä bottom-up esimerkkiä herttoniemeläisistä taloyhtiöistä, jotka ovat edistäneet omissa pihaympäristössään niittyjä. Entäs sitten vielä Rania, mikä olisi kaikkein tärkeintä jalkauttaa? Kiitoksia. No, mä ajattelen, että näin hallitusneuvottelujen kynnyksellä, niin mä ajattelen, että mä asettaisin painetta sinne tulevaan alueidenkäyttölakiin. Mun mielestä olisi siis erittäin tärkeää, että me siellä pystyttäisiin tunnistamaan paremmin se viherrakenne tämmöisenä monihyötyisenä ilmastoratkaisuna. Meillähän on tällä hetkellä siis semmoinen laki, joka tunnistaa sen lähinnä virkistysmerkityksessä, mutta ei tällaisena niin kuin oikeasti niin kuin ilmastonmuutoksen niin kuin, hillinnän ja sopeutumisen ratkaisijana. Puhumattakaan näistä niin kuin rinnakkaishyödyistä, mistä on paljon nyt ollutkin puhetta. Että rakentamislaissahan me ollaan jo saatu ihan hyviä uudistuksia. Meillähän on ilmastoselvitykseen tullut uutena asiana, että siellä on myöskin huomioidaan uudet puut, jotka toivottavasti siellä ihan sitten loppumetreille otetaankin huomioon, mutta paljon on vielä tehtävää, eli sinne alueidenkäyttölakiin asetan paljon toiveita. Hyvä, kiitos Rania. No mitä sitten Kaisa, mikä siellä Tampereella on tosi vakuuttavaa, vaikuttavaa työtä, mitä te siellä koko ajan teette lumo- ja ilmasto-ohjelmien parissa, mutta miten sä näet, että mikä näistä kaikista toimenpiteistä nyt olisi kaikkein tärkeintä? No, mä oon vähän tylsä tässä näin, mä ehkä vähän komppaan sekä Leenaa että Ranjaa, että mitä me ollaan tästä näin niin kuin keskusteltu, että semmoinen arvokeskustelu, että mikä se on oikeasti sen koskemattoman, tai onko kaupungissa koskaan koskematonta, mutta semmoisen niin kuin ikään kuin jätetyn, niin kuin sellaisen tilaan jätetyn eikä muutetun niin kuin vihreän arvo, että niin kauan kun se ei näy niissä laskelmissa, niin kauan sillä sen arvo on aika vaikea ottaa niihin päätöksentekoon ja keskusteluihin mukaan. Ja sitä me ollaan täällä Tampereella nyt koitettu kovasti myös edistää sitä semmoista viheralueiden arvottamisen työtä, ja siihen tarvitaan lisää tekijöitä, että vaikka sitä on hienosti tehty, me ollaan sitä paljon ja pitkään tehty, mutta työtä pitäisi vielä jatkaa ja ehkä semmoista niin kuin arvokeskustelua myös avata niin kuin eri toimijoiden suhteen, että me
vaikka me ollaan parannuttu siinä, että me otetaan tämä keskustelu niin kuin muillakin foorumeilla ja pyydetään siihen pöytään keskustelemaan niin kuin muidenkin alojen toimijoita, niin yhä enenevässä määrin sille olisi tarvetta ja ehkä vielä yhä enemmän semmoisella strategisella tasolla. Ja siitä me toisaalta koitetaan sitten tehdä niin kuin vähän semmoisen luontopääoma laskemisen ja luontopääoma ikään kuin ekosysteemitilinpito näkökulmalla, mutta myös sitten semmoisella niin kuin strategisella keskustelutasolla täällä. Hyvä, kiitos. Entäs Pieta? Joo, kiitos. Kyllä mäkin melkein tärkeimmäksi laittaisin, että tämmöiset strategiset linjaukset oli tietysti kaupunkien tai alueiden tasolla, että sitä kaupunkivihreän määrää ei saisi vähentää ja että olemassa olevan säilyttäminen olisi se ensisijainen tulokulma. Mutta sitten bonuksena kyllä haluaisin sanoa myös tuosta nurmikoiden niityttämisestä, että siellä missä ei niinku käytön takia tarvita just nurmikkoa, niin kyllä kaupungit voisivat ottaa just joukkoista asukkaille, että siellä tiedetään paikallisesti, mitkä ne paikat on, mitkä sopisivat siihen niityttämiseen. Niin luulen, että sillä saataisiin myös sitä sen niinku hyväksyttävyyttä ja tällaista myöskin samalla hoidettua, että se on toinen semmoinen nosto. Just näin, ja sitten se monihyötyisyys sieltä niittyjen kautta ehkä sinne luonnon monimuotoisuuden puolelle ja näin korostuu. No sitten Miisalta vielä, mikä olisi sitten tärkeintä, säkin hyvin nostit esille monia juttuja, mitä vois viedä ja edistää, mutta mikä sinusta olisi kaikkein tärkeintä? No mä menen nyt luonteelleni poikkeuksellisesti vähän niin kuin tuonne Jussin yhteiskuntatieteen niin kuin nurkkaa, koska mä koen, että tässä on niin kuin vahvasti semmoinen niin kuin asennemuutos, mikä tässä pitäisi oikeasti muuttua. Eli nämä päätökset tehdään usein niin kuin kaupunki- ja kuntatasolla, jolloin ne asukkaat on oikeasti aika lähellä sitä päätöksentekoa hankkeissa, ja sitten sitä käydään sitä debaattia Hesarin mielipidepalstalla tai jossain muualla, millä on oikeasti niin kuin vaikutusta. Sitten jos sä mietitään EU:n ennallistamisasetusta, niin sinne niin vähemmän on kansalaisten niin kuin mielipiteillä niin suoraan, mutta nämä on niinku semmoisia juttuja, joilla niinku semmoinen aktiivinen kansalaisote niinku pystyy muuttaa sitä. Ja se tärkein asia, että miten me saataisiin niinku tavallaan se kansalaismielipide tukemaan sitä, että säilytettäisiin isoa puustoa ja säilytettäisiin ja olemassa olevaa luontoa ja saataisiin niinku tavallaan sitä golfkenttämäistä nurmikkoa korvattua niinku oikealla kaupunkiluonnolla, olisi se, että me jotenkin ymmärrettäisiin, että esimerkiksi hoitamaton luonto ei ole negatiivinen asia, vaan se on niin kuin positiivinen asia, että luonto pärjäisi parhaiten, kun me ei kajottaisi siihen, mutta jotenkin me nähdään, että kun puut on siististi rivissä ja asiat on silleen näin, niin sit se on niin kuin hyvinvoinnin symboli. Ja siitä jos me jotenkin päästäisiin eroon siihen, että niin kuin ne naapurissa olevat pienet risukot olisi oikeasti niin kuin monimuotoista luontoa ja arvokasta tilaa, niin sillä voisi olla niin kuin isoa vaikutus tähän. Mä olen esimerkiksi kuullut noihin Espallahan on tosi isot kauniit puut, niin mä olen kuullut näissä niin kuin ammattipiireissä, että ne olisi aika niin kuin sahata alas, kun ne alkaa olemaan niin kuin, uhkaa niin kuin kansalaisille, että ne kohta kaatuu sieltä omia aikojaan, kun ne alkaa olemaan kohta 100 vuotta vanhoja. Vaikka suurimman osan puiden elinkaari on siinä 500 tai 600 vuodessa. Tietenkin se riski siitä, että ne lahoaa alas, kasvaa koko ajan, mutta voitaisiinko me jotenkin, niin kuin, että on aika tämmöistä niin kuin mustavalkoista tämä ajattelu vielä tässä kohtaa, että ei osata niin arvostaa sitä luontoa sellaisena kuin se on. Kyllä, kiitos. Eli tosi paljon niin kuin tässä nostettiin tätä tahtotilaa, keskustelua ja sitten vielä tämä asenteiden muutos, eli tosi tämmöisiä niin kuin, miten se nyt sanoisi, vähän abstrakteja juttuja, mitkä ei ole ihan helppoja ja niin kuin vaatii sitä sellaista niin kuin vaikuttamistyötä ja tiedon ja tämmöisen niin kuin tietoisuuden jalkauttamistyötä näistä asioista. Tosi hyviä pointteja, vaativa tehtävä. Sitten minua kiinnostaisi tästä nyt, kun te olette Pieta-Kaisa ja Miisa niin kuin hyvinkin siellä niin kuin käytännössä sillä tavalla kiinni, Kaisa ihan konkreettisesti kädet savessa Tampereen kaupungilla ja Pieta ja Miisa sitten ehkä tämmöisen, niin kuin, että työskentelette läheisesti eri niin kuin käytännön toimijoiden kanssa, että teette sillä tavalla sitä vaikuttamistyötä, niin mitä te niin kuin näette, että te tarvitsisitte, minkälaista tietoa tai jotenkin tämmöistä niin kuin
materiaalia ja aineistoa. Mitä te tarvitte niin kuin tutkijoilta ja tutkimuksesta? Mitä niin kuin tämmöinen hanke, mitä nämä meidän upeat tutkijat voisivat teille niin kuin tuottaa, jotta teidän työ niin kuin helpottaisi, että saisitte sitä selkärankaa ja objektiivista dataa sen työn tueksi? Kaisalla on siellä heti käsi pystyssä. Joo, mä ajattelin äkkiä nyt viedä, ettei kukaan vie mun mutta että kattelin ihan tosi ilolla Marin niitä kuvia, missä oli näitä erilaisia niin kuin kaupunkiympäristön ikään kuin elinympäristöjä tai tämmöisiä niin kuin puistoissakin nähtäviä tämmöisiä niin kuin nurmikkoja, puustoinen puisto ja näin poispäin, jossa oli niitä lukuja. Että mä oon aikaisemmin urani tehnyt insinööritoimistossa myös niin kuin luonnontieteilijänä tai biologina, niin kyllä niillä numeroilla ja luvuilla on ihan tosi iso vaikutus, että niitä tarvitaan sinne neuvottelupöytään niin kuin, ja ihan niin kuin laskelmiakin siitä, mikä on se hyöty ja mikä on hyöty verrattuna toiseen, että on tosi kiitollinen noista Marin kuvista ja lisää vaan tämmöisiä lukuja, että esimerkiksi tuossa nyt meidän uudessa viheralueohjelmassa, tai tässä ei viheralueohjelmassa, se on vasta työn alla, mutta tässä kaavan ikään kuin uudessa viheralueiden tämmöisessä tyypittelytyössä, mitä me tehtiin, niin siinäkin me kerättiin erilaisia niin kuin prosenttiosuuksia, lukuja, mitä tällä hetkellä se meidän viheralueverkosto tarkoittaa, jotta me voidaan jatkossa seurata ja asettaa tavoitteita sen kehittämisen osalta, että tämmöisenä biologiluonnontieteilijänä sanon, että lukuja. Kiitos. Kiitos. Entäs mitä sanoo vaikka Pieta sieltä? Ehti nostaa käden. Joo, mä sanoisin, että oikeastaan mitä tarvitaan on niin kuin aikaa ja halua dialogiin niin kuin näiden sidosryhmien kanssa. Että se on se kaikista, että ei se oikeastaan te tuotatte nyt, kun katsoo mitä hienoa materiaalia, niin siellä se jo on niin kuin ihan oikeita asioita, mutta että myös sitten, että on mahdollisuus, me vaikka just näiden viljelijöiden kanssa, niin koen, että sieltä oikeasti tulee tutkijoille niin kuin relevanttia informaatiota siitä, että mitä kannattaisi jopa tutkia ja toisaalta, että miten sitä voisi, mikä lisätieto sieltä puuttuu ja sitten toisaalta toiseen suuntaan, että kyllä tuntuu, että ne viljelijät, jotka on esimerkiksi kiinnostuneita, niin ne on kyllä kykenee ottaa vastaan niin kuin ihan niin kuin tutkimustietoa sellaisenaan, että ei sen tarvitse olla niin kuin älyttömästi yksinkertaistettua tai mitään tällaista näin. Ja uskon, että niin kuin kaupunkikontekstissa tämä on sama juttu, että dialogiin ja aikaa myös sille. Hyvä, kiitos Pieta. No mitäs Miisa, mitä te tarvitsette? Joo, eri ihmisryhmät varmasti just erilaisia tutkimusta tai erilaisia niin kuin materiaalia reagoi, että mulle itselle kanssa tutkimustieto riittäisi varmaan hyvin, mutta kyllä mä sanoisin, että tuolla jos miettii tuota yrityskenttää, jotka tekee niin kuin noita tonttikohtaisia suunnitelmia tai jopa aluekohtaisia suunnitelmia, sit jos kaupunki lähtee niin kuin rakentamaan suurempia kokonaisuuksia kerralla, niin esimerkiksi silloin, kun kaupungit rupesivat tekemään näitä hiilineutraalin Helsingin toimenpideohjelmia tai Tampereen toimenpideohjelmia, niin silloin rakennusliikkeissä otettiin niin kuin nämä toimenpideohjelmat, lähdettiin ympyröimään sieltä, että no okei, että mitä me voidaan niin kuin edistää näistä, koska se on tosi tärkeä osa sitä kiinteistösijoittajan tai rakennusliikkeen työtä, että ne käy sitä dialogia kaupungin kanssa ja on silleen, että hei, että jos me saadaan rakentaa nämä, niin kuin erityisesti meidän firma, niin me voidaan edistää näitä tavoitteita, koska me ollaan poikkeuksellisen hyviä tässä. Joten ne sieltä niin kuin katsoo, että mitä ne voi ja miten ne pystyy auttamaan kaupunkia ja luomaan semmoista yhteistyötä sitä kautta, että mitä ratkaisuja niillä on tarjota. Ja tässä niin kuin tavallaan tässä sekä biodiversiteetti että tässä niin kuin kaupunkivihreän niin kuin hiilinielun näkökulmasta, niin olisi tosi hyvä, jos meillä olisi semmoiset niin kuin selkeät kaupunkistrategiat näiden asioiden edistämiseen, missä olisi niin kuin selkeät, että hei, että tällä alueella halutaan vaikka lisätä niittyjä ja tällä alueella näitä kasveja ja tällä alueella kitkeä kurtturuusut tai mitä liian, mutta semmoisia niin kuin mahdollisimman niin kuin konkreettisia toimenpiteitä ja sitä kautta ne yritykset, jotka sitten niille alueille rakentaa tai omistaa niillä alueilla tai kehittää, tekee infraa, mitä liian, niin pystyy käyttämään niitä sitten semmoisina niin kuin ikään kuin myyntiargumentteina itselleen ja niin kuin perustallekseen niitä omia suunnitteluratkaisuja. Tällä hetkellähän usein niin kuin tarjouskilpailuissa pyydetään esimerkiksi jotain vastuullisuustoimenpiteitä tai ympäristökestävyydestä saa 3 pistettä, mutta siinä ei ole niin kuin, ei kerrota, että mitä se sitten tarkoittaa ja sitten yritykset joutuu vähän niin kuin
niittaamaan siihen taustalle niiden semmoisen yleisen kestävyysliitteen, joka ei sitten toimi niin kuin siinä hankekohtaisesti, mutta mitä enemmän on semmoisia, niin kuin tätä me toivottaisiin, että tekisitte tyylistä listausta, niin sitä enemmän yritykset pystyy niitä toteuttamaan. Hyvä, kiitos. Otetaanko sitten tutkijoilta semmoinen kierros, että pystytäänkö tähän nyt vastaamaan näihin toiveisiin ja vaatimuksiin, jos vaikka Rania aloitat sieltä, otetaan toiseen suuntaan kierros kuin viimeksi. Joo, kun nämä oli mun mielestä erinomaisia nostoja. Nämä luvut, joo, mun mielestä kyllä me ollaan oltu tosi kiinnostuneita. Siis jo nämä, mitä Leena näytti nyt, että Helsingissä 9% kaupunkivihreä kompensoi päästöistä, niin ne on musta niinku kovia lukuja, ja kun me tiedetään, että niitä voi kasvattaa, että mun mielestä luvut on kyllä tosi tärkeitä, numerot on tärkeitä. Ja sitten toi, mitä ollaan nyt, niin kuin mitä Leena näytti myöskin nurmien osalta, ja nämä Marin kalvot, että nyt kun me jatkamme sitten tätä kakkoskaudelle näillä näkymin, niin mun mielestä pureudutaan yhä syvemmälle siihen. Ja tämä dialogi, minkä Pieta ja itse asiassa molemmat, Miisakin nosti, Miisa niin kuin yritysten suuntaan, Pieta taas sitten niin kuin asukkaiden suuntaan, niin tässä hankkeessahan juuri Hämeen ammattikorkeakoulu on tehnyt tämmöistä garden coachingia, eli oikeasti niin kuin näiden niin kuin omakotipuutarhureiden kanssa yhdessä miettinyt, ja myöskin HAMK on tehnyt niin kuin yritysten kanssa tätä, että me jatketaan tätä, ja kiva kuulla, että se on niin kuin teidänkin mielestä sellaista, mitä tarvitaan. Hyvä, kiitos Rania. Jussi, nopeat kommentit näihin toiveisiin. No hyvin nopeana, valitettavasti vähän kriittisenä näitä lukuja kohtaan. Nyt luvut on ensiarvoisen tärkeitä, mutta koska kaikkia ei voi mitata luvuissa, mä puhun nimenomaan näistä yhteiskuntatieteellisistä näkemyksistä, vaikka sitä, että mikä on kellekin arvokasta. Se on kysymys, jota ei voida asettaa välttämättä, niin kuin, että no, tämä paikka nyt on näin monelle ihmiselle arvokas ja tuo noin monelle, vaan siihen tulee sellaista niin kuin laadullista epämääräisyyttä. Ja luvut auttaa eteenpäin, mutta ne ei ole ehkä koko totuus. Ehkä sen mä sanon. En halua olla kriittinen. Kiitos, kriittisyyttä tarvitaan ja tietysti aina luonnollista tutkijalta. Mitäs Mari? Joo, no siis ehkä jatkan näistä luvuista, että mäkin pidän niitä siinä mielessä tärkeänä, että pystytään niin kuin hahmottaa ja niin kuin tekemään niitä valintoja ja tavallaan hahmottaa asioiden niin kuin tärkeyksiä ja mittasuhteita, koska suunnittelussa kuitenkin aina tavallaan pitää tasapainoilla hyvin monenlaisten asioiden välillä, eikä voida tehdä niin kuin yhdestä näkökulmasta niitä ratkaisuja, mutta sitten helposti joskus käy niin, että joku tietty näkökulma ja asia jotenkin nousee ylisuureksi valintoja tehdessä ja niin päätöksenteossa, niin ehkä luvut sit auttaa niin tekemään siinä niitä valintoja. Ehkä mä vielä palaan tässä yhteydessä vaikka tähän nurmikko- ja niittykeskusteluun, että itse asiassa sit, kun me ruvetaan vertaamaan niitä sitten niihin muihin päällysten materiaaleihin, vaikka mitä meillä kaupunkiympäristössä on, niin ehkä siitä saadaan sitä mittasuhdetta, että oikeastaan meidän ei ehkä kannata taistella hiilen näkökulmasta nurmikon ja niityn välillä, vaan vaikka asfaltin ja nurmikon tai asfaltin ja niityn välillä, että tavallaan sillä tavalla luvut auttaa hahmottamaan asioita. Kiitos Mari. Sehän oli Pietan hieno yksinkertaistettu ohjenuora, että harmaan sijaan vihreätä. Leenalta ihan nopeasti vielä, meillä on pari minuuttia vielä jäljellä, niin nopeat kommentit Leenalta ja sitten päästään lopettelemaan. Luonnontieteellinen tykkään luvuista, mutta se mitä mä vielä haluan ja mitä me tullaankin laittamaan on se, että lukuihin liittyy aina epävarmuutta. Eli se täytyy myös huomioida, että se, että me sanotaan, että Tossilammen nurmikko, mitä me mitattiin, oli se puolet siitä metsästä, niin me ei ole mitanneet kaikkia nurmikkoja ja kaikkia ympäristöjä Helsingissä, me ei tiedä, mikä se lopullinen luku on, mutta antaa tietysti osviittaa siitä, että niillä on merkitystä. Ja sitten se dialogiin, niin sitä me tietysti nyt pyritään viljelemään ja vielä vähän mainostaa sitä GoCarbon-festivaalia, mikä on tulossa. Eli perjantaina siellä on tiedepäivä ja lauantaina sitten elokuun 26. päivä siellä on kaikille avoin tapahtumapäivä, niin ne kaikki perheen pienimmätkin ovat oikein tervetulleita. Hyvä, kiitos Leena. Ja se jos joku on sitten tämmöistä laajaa dialogin käymistä moneen eri suuntaan, että toivottavasti kaikki pääsette sinne paikalle. Nyt meillä on 1 minuutti vielä aikaa jäljellä, niin Rania, jos haluat sanoa jotakin tähän loppuun. Mä kiitän teitä kaikkia tästä keskustelusta ja tuosta tosi aktiivista osallistumisesta chatissa ja
Ja muistutan, että aina voi meille laittaa sähköpostia ja viestejä, soitella, jos jää vielä kysymyksiä vielä. Kiitos. Joo, eli lähinnä omastakin puolesta ja koko hankkeen puolesta on aika kiittää kaikkia ja todellakin niin kuin nähdään, niin meitä on näin runsaslukuinen joukko täällä ja näin innokasta chat-keskustelua, että tämän aiheen parissa kannattaa ehdottomasti jatkaa ja todellakin tervetuloa sitten elokuun kaupunkivihreä festivaalille sinne Oodiin. Ja hei, seuratkaa meidän tutkimussivustoja, sinne tulee koko ajan julkaisuja. Meidän hankehan nyt tuottaa jatkuvasti uusia tieteellisiä artikkeleita ja sitten vielä tiedoksi, että tämä tilaisuushan tosiaan on nauhoitettu ja myöskin tämä nauhoite tulee sitten aikanaan sinne tutkimussivustolle. Mutta kiitokset